Eli laittaa tämmönen turhanpäiväinen pahvilaatikko tulee. Tää on vittu luontoissa vähän. Mitä tänään juotais? Joku sanoi sen rannalta. Hänen Laatikkokin. Noniin, wow! Lämmittää. Vitu kusipää, saatana! Jätkä on kovalla rahalla ostanut telkkarin tänne ja mä yritän nukkua tossa laatikossa! Meikää nyt sytyttää vaikka tulee, mutta asiat toiseen. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa jälleen. Mitäs tänään juotaisiin ohjelman pariin? Elikkä tänään me ollaan Eurajoella, täällä pellon laidassa, maistellaan mukavasti. Niin kutsuttuja liekkipaukkuja. Tosin meillä ei viinaa tällä hetkellä enää ole, koska ne on kaikki juotu pois. Elikkä otamme tässä ihan perinteistä lämmintä koffia. Sain sen tytöltä jota joskus Pysykää musti. rakastin.